No niin, hyvää huomenta täältä Kroatiasta. Nukuttiin yö tämmöisessä. Tää oli vähän niinku toinen Airbnb-tyylinen konseptikämppä, mutta tää oli Bookingin kautta. Me valittiin tää oikeastaan vaan tän yhden asian takia, maisema. Tästä kun hurautetaan toi auki, niin täältä pääsee näkemään. Niin täytyy nyt muistuttaa teillekin, rakkaat katsojat, että nyt on tammikuun 16. päivä, kun tätä kuvataan. Siellä Suomessa on semmonen 10 astetta pakkasta, ainakin pääkaupunkiseudulla. Jossain muualla varmaan enemmänkin. Ja täällä on semmonen 2-3 astetta lämmintä. Ja tänään on luvattu, että tulee iltapäivällä niin semmonen 10 astetta lämmintä. Et eilen kun saavuttiin Italiaan tuossa noin, mistä ajettiinkin tänne näin, niin Italiassa oli eilen melkein se 10 astetta. Ja se oli ihan semmonen, että Allu kulki teepaita päällä ja meikäläinen suurin piirtein kanssa. Että me käytiin silloin 200 euroa autolla Balkanilla sellaisella hylätyllä lentotukikohdalla, Jugoslavia-armeijan hylätyllä lentotukikohdalla. Me mietittiin vähän, me voitaisiin käydä siellä niinku uusiksi nyt, kun on tälleen talvi, ei ole niin paljon puissa lehtiä, niin siellä voisi ehkä nähdä vähän paremmin. Ja mietittiin, että voitaisiin ihan puhtaasti niinku kierrellä tästä tätä Kroatiaa tänään, katsoa mitä löydetään. Ja meidän pitäisi tehdä sitten semmoinen tosi kriittinen päätös kanssa, että ajetaanko me sitten illaksi takaisin tänne rannikolle vai vaihdetaanko me kaupunkiin. Mutta täytyy sanoa, että kyllä kieltämättä tämän maiseman takia tekisi mieli ajaa takaisin. Kämppä. Tämä kämppähän tuli maksaa meille 94 euroa yhteensä. Vaikka olisit paskalla, niin täältä näkee merelle, että tämä on niinku oikeasti harvoin, kun vittu majapaikka ilmoittaa, että on merinäköalat ja kaikki tämmöiset näin. Niin, ne, niin, tässä hintaluokassa ne pitää oikeasti paikkaansa. Kun kerrankin oli esimerkiksi Serbiassa, meillä oli hotelli, missä oli mainittu, että on näkymä tuonne Tonavalle. Niin se oli mallia semmoisen niin kuin tätä kapeen ikkunan, joka oli niin kuin näin korkealla, niin jos sinne kiipesi tuolilla ja sieltä katto, niin pystyi näkemään ihan snadisti Tonavan liplatusta. Niin onko se nyt sitten jokin näköala teoriassa, mutta käytännössä sinne ei näe. Että tässä kämpäs kyllä ihan oikeasti täytyy sanoa, että tämä oli tosi hyvä paikka. Ja tästä ei olisi hirveä matka edes tuonne kaupunkiin tai niin kuin rannalle tai minnekään, että jos olisin lomalla täällä päin, niin tää olisi hyvä paikka. Tää on tosissaan Rijeka, tää kaupunki, missä me nyt ollaan. Ei muuta kuin juodaan nyt aamukahvia ja hypätään tonne autoon. Hoho, täytyy kyllä myöntää, tää on mun ensimmäinen kerta ikinä, kun on tullut niinku tälleen talvella käytyä missään etelässä matkalla. Monihan käy siis tosissaan Espanjassa tai jossain muissa eksottisissa rantalomakohteissa pyörimässä, mutta tää nyt oli ihan tosi kätevä ja edullinen reissu vielä toistaiseksi. Me onnistuttiin ottaa Italiasta yksi semmonen, se ei ole sakko vielä, se on niinku, me onnistuttiin vahingossa vähän niinku jättää tietulli maksamatta. Ja meille neuvottiin, että se voi maksaa netissä, mutta mistään vittu ei löydy mitään ohjeita, miten se voi maksaa. Ja jos se jättää nyt kokonaan maksamatta, niin sakko ei siitä voi tulla varmaan jostain 80-400 euroa. Tässä tosissaan nyt on tää meidän Opel Corsa. Tässä on vähän, me just naurettiin, että tää on ihan vittu rekt tää koko vitun auto. Et tää on jouduttiin sille vuokra-autofirmalle niin kuin ihan oikeesti sanoa, että hei, come on, tää auto on ihan vittu nussittu, että onks tää nyt semmonen? Tää on siis meidän Accordi oli melkein tämmöisessä samanlaisessa kunnossa, se ei ollut vaan näin uusi auto. Et onks tääkin nyt semmonen vähän niinku 200 euroa autolla palkkaan? Ei tuu nyttä. No niin, pojat, nyt lähdetään. Eikä meinata. Pelihousut päällä. Joo. On pelit ja vehkeet. Kohta mennään Antero Taateli huvijahdin ohi.
Siinä on Euroopan unionin sponsoroima bussi. Niin muuten onkin. Se on jännä, kun useasti Suomessa monet on aina, joo, EU:sta ei ole mitään hyötyä, EU:sta ei ole mitään hyötyä. Musta tuntuu, että Suomessa ei ole ihan hirveästi ymmärretty sitä, että sieltä EU:lta oikeasti voi kerjätäkin asioita. Että se, että nämä kaikki tämmöiset kehittyvät Euroopan maat, niin näähän on siis kaikista isompia hyötyjä tässä Euroopan konseptissa, koska näillä on oikeasti kaikkea, mitä ne haluaa kehittää, mitä ne joutuu kehittämään, koska niillä on kaikki ollut ihan joko semmoista järjestelyä tai järjestystä ei ollut olemassa täällä, tai sitten ne on niin kuin ollut niin muinaiset, ne on halunnut parantaa, modernisoida näiden maita. Että justiinsa useasti näkee tieverkostoja, mitä on EU-rahalla rakennettu ja parannettu, tai sitten jotain muuta tämmöistä niin kuin yleistä. Ja tästähän me otetaan oikealle käännös vanhasta muistista. Kattokaa, siellä on noita Antero Taatelin jahteja. Mennään tuosta shoppaan yksi semmonen. Hei, tietysti mutta tänään jos tekee Eurojackpotin, niin siellä olisi tänään oikeasti se joku iso summa rahaa. Että... Taskuraha. Ei tunnu missään. Satama-aamupalareissu meni kyllä nyt vähän pieleen. Se satama oli aivan täynnä. Siis pyörittiin varmaan joku... Koko kaupunki on. Pyörittiin varmaan 30 minuuttia tuolla kaupungissa silleen, että yritettiin saada pysäköintipaikkaa. Mentiin vielä semmoisen joku tosi maksulliseen paikkaan, siis satamassa iso. Sielläkin oli varmaan joku ehkä... yli 10 autoa etsimässä pysäköintipaikkaa sille, että se oli ihan täynnä, mutta jokainen pyöri vaan ympyrästä, että jos sieltä vapautuisi jotain, niin ne ottaisi ne. Todettiin vaan, että joo, ihan sama, lähdetään pois sieltä ja mennään nyt katsomaan täällä Kukkulalla pitäisi olla semmoinen joku ruokakauppa ja tämmöinen näin. Tultiin tämmöiseen paikalliseen Tokmanniin. Yritettiin täältä ruuvimeisseliä ja sitten aloitettiin stäkkäähän just in case jotain niinku juomaa, ruokaa ja semmoista tuonne autoon, että kun ei oikein tiedä mihin päädytään tai mitä tässä sitten käy, niin kato tikkaat saataisiin tosta. Täällä on olevaa. Oho. Sitten tarkoitus lähtee. Käytiin tommosessa blondiines marketissa ja nyt sitten pohdittiin tossa, että meillä on nyt stäkätty hyvin tälle meidän roadtripille, niin on stäkätty vettä. Meillä on vähän olutta, on makkaraa, on juustoa, on leipää, majoneesia. Ja löytyy myös snackseja ja muuta kaikkea hyödyllistä. Ja nyt on sitten tarkoitus lähteä ajelemaan tuonne kohti niin sanottua Kroatian maaseutua ja katselemaan mitä löytyy. Täällä on säkeittä tavaraa kyydissä, että eiköhän me näistä jotain hyvää. Saatiin myös ostettua jotain paikallista viiniä aika edukkaasti. Että... Kauan sä muuten Allu haluut ajaa? Jos on semmonen fiilis vaan, niin... Tää on kyllä tää vitu pikku Opel Astra, niin tää on kyllä oikeesti semmonen... Tää antaa kaikkisa, että tää jaksis mennä noita ylämäkiä ylös. Aika nätin näköistä ja tämmöstä niinku kuivan näköistä niinku niin sanotusti, vaikka niinku et ihan sinänsä mielenkiintoinen talvi, et no tää näyttää niinku tosi keväiseltä. Hei, mitä vittu tää? Mikä tää stuntti on? Tosta välistä vaan. Mitä nää niinku tähän moottoritien varteen on niinku vääntämässä? Mikä tää? Liftaaks tää äijä? Ei se... se sanoi, että hidastakaa. Joo. Vittu mä katsoin, että se äijä liftaa kyytiä tai jotain. Otetaan vähän sitä hyvää soppaa oli. Mut miksi toi näyttää muuten euro 80 litralta? No, missä stoppaat? Joo, se on täynnä. Eikö se ollut euro 80? Se oli euro 30 jotain. Pumppunumero, onks tää pumppunumero 2? Jäätkö vahtii auto? $95. Or did I check wrong? $95. You have a $95 regular and the expensive one.
food expensive. Ah. The regular is the pump 5-6. Aha, okay. Only 5-6. Ah, okay. All the others is expensive. Ah, okay, I understand. Okay, thank you. Vittu, miksi me kusee kaikki nyt? Me tankattiin vitusti kalliimpaa bensaa kuin mitä niinku... Me tankattiin kalliimmalla hinnalla kuin mitä Suomessa maksaa polttoaine. Maksettiin 1,80 € litralta. Koska tää on jotain premium bensaa ja vaan jostain tuolta saa tavallista. Tosta pumpusta. Ihan vitun skämmi. Ei nyt maailmaa kaada, mutta pitää nyt alkaa oikeesti kiinnittää niinku kaikki hoksottimet hereille. Täällä alkaa pikkusen näyttää talvisemmalta täällä vuoristossa tää maisema. Tuolla on ihan vielä tommoset vähän niinku lunta puiden latvoissa ja aika jännä miten tää ilmasto muuttuu, että ei olla ihan hirveesti niinku kilometrillisesti olla ehkä ajettu 100 kilsaa. Se voisi olla aika realiteetti. Tossakin on ihan lumista. Joo. Ihan lumista. No voi olla after all, ehkä me tarvitaankin niitä meidän lumiketjuja. Niin varsinkin mitä ylemmäs noustaa. Ja... No, tää on ihan valkoinen, mutta tuolla vuori on ihan niin. Se ei ole joku stone. Stone. Joku kivivillager. Villager. Onko ne emeraldit on unohtunut nyt vieläkin jääne pois matkasta. Musta tuntuu, että täällä ihmiset lämmittää tosi paljon puulla. Tai että puulämmitteisiä niin kuin talojen täällä tosi paljon, koska täällä haisee aina semmonen niin kuin savu. Oh no, mahutaanko me? Oh no! Tossa on tilaa, mä otan sinne. Kurva raketta. On muuten aika ahas. Oh joo. Näitkö, moikkas? Näin. Oli kunnon rahtimies. Et onks ton maissipelto? No ei siellä nyt varmaan enää maissia ole. Ei, mut niinku nuo näyttää maissia. Tai niinku... Voisi kuvitella, että jos siellä on ollut. Maissiahan ne kasvattaa ja auringon kukki. Siinä on muuten Kroatian lippu mennyt vähän solmuun. Tää menee muuten Dösänä. Kato. Nyt ollaan kyllä niin Balkan villagessa. Että... Täällä alueella muuten saattaa olla just se noissa kylien niin kuin noissa reunoilla. Täällä saattaa jossain vuorillakin vielä olla jossain niitä maamiinoja. Täällä on joku hei myynnissä. Mun pitäisikö ostaa mökki täältä? Mun isä varmaan haluaisi jonkun semmoisen mökin täältä justiinsa. Se on aina kun just näyttää, niin se on niin, joo, tommonen olisi niin siisti, kun hän eläkkeelle jäisi sinne mökkiin. Siellä oli mikä, oliks toi joku eläin, kotieläinpiha vai mikä tossa oli niinku? Vai majatalo? Tää on niin pieni paikka. Pysäyttiin ihmettelemään tosissaan tässä kylän reunalla, niin vähän näitä maisemia ja käytiin kusella tossa noin ja on kyllä. Tää on niinku tosi hiljasta, ei mitään autojen ääntä, ei mitään. Täällä on todella raika ilma. On, verrattuna sinne Italiaan, siellä haisi semmonen outo paska koko ajan. Tässä on joku pikku työmaa. Joo, tässä on joku varmaan rakenteella joku. Mä voisin kuvitella, että tähän voisi olla muuten joku uusi talo tulossa tai jotain semmoista. En mä tiedä, vähän tää näyttää semmoista, että tässä on raivattu jo. Muuttaisitteko tämmöseen kylään? Et jos, mä kehtaan väittää, että tämmöisestä villagesta ei ihan hirveesti tontti maksa. Tää on kuitenkin hienoa, modernia EU-maa ja eurotkin nykyään täällä käytössä. Niin... pikkusen on, mä sanoisin, että pikkusen täällä on hinnan noussut ehkä tuon euron myötä. Että mitä sä siellä maistelet meidän sarjakurista? Joo, Mikael Penttilä juo tänään tämmöstä hunajalikööriä. Tää on oikein kiva hajusteinen. Toi haisee ihan semmoselle, mitä jollain mummolla on jossain vessassa, tiekkä. Mä täysin, että tää on varmaan jotain niinku, vähän niinku pähkinäinen hajuste, että pähkinäinen hajuvesi, jos on hunajalikööriä. Siis toi haisee semmoselle, että mitä jollain mummolla on niinku vessan raikastin tuoksuna tai semmoselta. Onks se kuin vahva? 24%. Joo. Se jälkimaku oli hyvä. Mäkin maistoin, että toi jälkimaku oli ihan ok, mutta
toi itse juoma maistuu samalle, miltä se tuoksuu. Eli semmoista vessanraikastimella. Mä sneak peek meidän eväät. Meillä on täällä nämä meidän eväätkin ihan levällä. Et olisi tarkoitus pistää piknikiksi tuolla tota, tukikohan. Sitten on pari eri mallista lihaa ja sitten on vähän juustoa ja leipää ostettu. Ja sitten on, sit on vodkaa. Tää toki juodaan vähän myöhemmin. Näitä ei ihan hirveästi voi maistella. Sitten jäähän pian tukikohtaa yöksi. Mutta pari eri mallista sitäkin. Aika jyrkän näköistä tietä täältä. Onks joku joskus puhunut jotain Hukulinista? Mikä siellä on? Se oli se rampi, mistä me noustiin, mutta sit kun me käännyttiin siitä heti, me mentiin vasempaan, niin Hukulin olisi ollut oikea. Mulla jotenkin tiedät sä, että... Jaha, siellä oli ollut telkki Kevin Nokas. Mä oon tässä on joku Vantaajoki. Mitäs täällä on kirjoiteltu vähän jotain? Onko mitä täällä? Kaloja. Kaloja. Aha. Riba. Olispa munkin mennä. Sieltä ois sanon haukea. Fish and chips. Fish and chips. 16 puntaa, kiitos. Mikä tää? Tää onks tää niinku... Tää on lasikuitu vai mitä tää? Että tää... Vittu, mä en tiedä miksi, mutta tää näyttää vähän joltain semmoista hiihtohissi tai joltain semmoista. Joo, joo. Tää on niin semmonen cable cart systeemi. Mut kattokaa kaikkia mitä roskaa. Toskin on joku puutarha tuoli ja tuolla on auto puskurista jäänyt puolet tonne noin. Ja tuolla on jonkun pattia. Eikö me mennä tuolla alas kattoo mitä siellä kaikkea on? Ehkä viitis. Vois olla ylös tuleminen aika. Joo, musta tuntuu kans, että toi ylös tuleminen on ihan haaste. Aika magen näköisiä tommosia lianeita tai tommosia ihme... On kolme mukia. Pop the hood, pop the hood. Miksi tässä kolme? Kato tota, toi on aika raju. Mikä? No toi, onks toi? Onks se katti? Nyt ei oo enää enkinä falttia. Antoiko se semmosen mukaan? Anto. Sieltä kato varmaan öljynpaineet laski niin merkittävästi. No miten sä voit tosta laskea? No vittu. Hei, mä en oo Opel-insinööri. Opel-X. On kolme mukia. Täällä on toinen tommonen vittu toi koppi. Toi on paljon freshimmän näköinen. Nyt toi on aidattu. Ei vittu. Me just katseltiin, onks tää miten paljon noita miinakenttiä ja... Me katsottiin, mä oon ajettu yhden miinakentän ryppää niinku läpi. Nehän ei ole siis sellaisia, että täällä tiellä on mitään miinoja täällä asfaltilla, mutta se on mallia, että kun... Jos lähdet tosta pönkittää tonne penkkaa ylös, niin voi olla, että sä oot 1-2 miinakentällä, että... Tässä on vähän alkaa olla jo niitä sodan tuhoamia tota, mökkejä. Tää on niinku ammusten jälkeen. Tosta tää on olla joo, luodinreikiä tossa kämpässä. On. Siinä on ihan hyvin kyllä luodinreikiä täynnä toi mökki. Täällä on mähistä. No varmaan kun tiedät sen kotipihan eestä kurvaa tämmösiä turisteja talvelle. Toi näyttää mut ihan sikasiistiltä toi vuoren seinämä, kun se on niinku tolleen tuolta ylhäältä niinku tommonen luminen. Toi lentokone oli ihan siisti juttu, että siinä sai käydä sen. Jep. Tää on joku tähystys. Joo, tossa on joku tähystystorni. Tämähän on siis semmonen tukikohta niille, keille tää tulee uutena tietona, niin tämähän on semmonen Jugoslavian armeijan tukikohta, mikä on niinku nähnyt ihan sotaa. Elikkä tänne on niinku, tää on ollut ihan sodassa käytössä ja tänne on iskettykin. Ja tää ottanut osumaa ja sen sellaista. Ja tää on muuten kanssa semmonen hauska juttu, että täällä alueella on aika paljon noita maamiinojakin. Tää on muuten varmaan aika hyvä stunttailu. Laita pitkät päälle, jos pystyt manuaalisesti laittaa ne vaan. Tonnekko pitäis mennä sisään? Joo. Tänne pystyy,
Joo, tuonne pystyy ajaa autolla jotenkin. Toivo, haluatko antaa se taskulampu, mikä mulla on siinä? Se on siinä ylhäältä. Ajetaan tuonne sisään. No joku muukin tästä on yksi. On, mutta siis se justi se, että... Sitten kun tuo valo loppuu, niin... Tää muistakseni, tuolta menee esimerkiksi tommosia tunneleita, tuolta lähtee menee. Näitä on vitusti. Mä en tiedä näkyykö tää kameralle miten hyvin, täytyy varmaan vaihtaa asetuksia vähän, mut tässä on niinku, tähän on ottanut tullut räjähys osumaan. Ja tämähän jatkuu tonne tosi syvälle. Täällä on joku ainakin käynyt kaljalla, jos ei muuta. Ja, mutta hyvä, kun täällä ei niinku kirjaimellisesti ei näe mitään ilman tätä valoa. Olis sit varovainen edelleenkin. Tää on niinku, mä aloin miettiä, että tää on muuten oikeesti aika vähän sortumisvaarallinen kohta. Kato tota, ei täällä ei kyllä kans ihan hirveä. Onko siellä toivo mitään? Tästä ei näin. Katsotaan perään tuolta asiaa. Näänsä ku... Hei! Kartta! Belgrad. Mietin, minkä vuoden kartta tää on? Tää ei varmaan mikään armeijan kartta oo. Näyttää ihan joltain peruskartta. Nyt painotaan helvettiin täältä. Myös tossa Egypt Bob Marley. Mistä vitos toi koira tuli? Mikä vitu? Koira. Joo, tossa on koira. No mä en kyllä haluta siitä kaveria valitettavasti. Eikö? Eikö kaveri? Viedä sen Suomeen. Onko ne tuolla paljon? Kato, sä ootkin seuraa. Siis doget on kivoja, ei siinä. Tossa on joku hylätty rakennus kanssa. Olisiko tää kiitoradalla huudella mitään mielenkiintoista? Tää räjähtää koko laitos.